Mitä vittua? Vitun mainokset! Se pysähtyy siihen aamuun. Työksi on valittu biisi House of the Rising Sun, jota ääniryhmä lähtee työstämään. Ja lopputuote on siis musavideo, jonka videoryhmä kuvaa. Työ etenee siten, että tosiaan nyt tämän sessorin aikana tai jälkeen niin kerron ääniryhmälle, miten ääniryhmä jakautuu, että ruvetaan tekemään tästä biisistä meidän omaa versiota. Ja sitten tässä 1,5 viikon aikana tästä on tarkoitus saada aikaan studionauha. No nyt, jotta me päästään eteenpäin sinne, että minkä kuuloinen tästä biisistä tulee, niin mä soitan, ei kuunnella kaikkia näitä, mutta soitan pieniä pätkiä täältä. Tää kaikkein tunnetuin versio, mistä tää House of the Rising Sun, se ikoninen versio, mistä monet tämän tuntee, on tämmönen The Animals-yhtyeen versio. Ja nyt meillä on mahdollisuus tietyssä määrin joko kopioida sitä tai sitten nimenomaan keksiä jotain ihan omaa, et me ei mennäkään tällä tolla koska meidän ei tarvii, voidaan keksiä jotain muutakin. Nyt mä kysyisin heti, tässä biisissä on musa ääniryhmällä se pieni tärppi. Tää on hieman poikkeuksellinen tahtila, jos saako joku selittää mitä mä tarkoitan. Siis alussa se vetää tulla yksinkertaisesti, onko toi nyt 4 kertaa? Niin, trio. Siitä tulee rummulla, se on tin. Periaatteessa jos laskee, niin tulee YKK, niin on periaatteessa, että voisi ajatella, että on hyvin nopea niin kuin 3/4 tahtilla tai sitten hyvin hidas triolipohjainen 4/4 tahti, jolloin niin kuin tulisi niin kuin 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mutta tästä on paljon hitaampiakin versioita, jotka menee ihan selkeästi niin kuin YKK. Sanoistakin. Sitten jos kuuntelee näitä eri versioita, niin nämä kaikki laulaa tätä biisiä vähän eri sanoilla. Ja se kans kuuluu tähän niin kuin bluesin henkeen. Että niitä sanoja ja melodiakaaria voi tosi vapaastikin vaihdella. Ennio Morricone henkeä tässä alkusoitossa. Enää hirveästi tossa metalliversiossa niin ei ollut tätä balladia, rockiballadia. Eilen tuli tällaisia ajatuksia. Niin oli se aavemainen tunnelma, uhkapelit ja prostituutio tuli tästä kappaleesta mieleen. Sävellaji oli alustavasti A-molli, tahtila ja alustavasti 3/4. Sitten punainen väri, likaisen keltainen tuli assosiaatioita. Vanhat miehet, dad rock. Sitten kuvataan Glorialla jotakin siihen videoon muuta kuin esiintymismatskua. Onko muut samaa mieltä vai tuleeko jotain muuta ideoita vielä? Tai tuleeko jotain niinku lisäksi tähän ideaan? Ajatus voisi olla siis se, että alettaisiin kuvaamaan esimerkiksi silleen, että aloitettaisiin lähikuvalla bändistä, sitten pikkusuullatus ulos ja sitten olisi sellainen first person kamera. Esimerkiksi. Joo. Tää on periaatteessa tää on siis efektiivisten näköjään niinku täällä puhutaan nyt pikavipeistä. Okei, pikavipeistä. Me puhuttiin, että jos mä saisin pikavippiä jostain. Otto tarvii tietokoneen. Ihan mihin sä haluat? Kyllä mä puhun, mä saan kiinnostaa. Ei. Tiedättekö te, millä tavalla, kuka siinä niinku laulaa siinä sovituksessa? Ja onko siellä tämmösiä? Ne 2 sankaria ja sankaritarta, ketä on siellä timantissa. Okei. Laulajien häiritseminen. Otto. 1. Ota klappi. Hei! Eli lyriikkapuolta. Okei, mitä te... Eikö siinä biisissä oo jo sanat? Joo, on, mutta niinku vähän muuttaa niitä silleen
oman tyylisiksi tai silleen jotenkin neutraaliksi, kun siinä on kuitenkin lauletaan boy, girl tai jotain. Niin sellaisia, niin. Joo, Okei, me cool. lauletaan se niinku duettona, että se sitten niinku sopii siihen. Ja täällähän on sitten Andy on ainakin asian ytimessä. Sellainen kunnon kuvakäsis, jota voidaan sitten esitellä noille ääniryhmäläisillekin. Et ei tarvi... Jos kyllä sitä kone toimisi vielä. Ei tämä voi laittaa päälle. Päällä näytetty vilkkuuko siellä jotain tavaraa? Niin? No kyllä se tulee. Ääni tulee koppiin, mikki koppiin viiveellä. Tietokoneen kautta. Tulee mikkari siihen. Niin, no, mutta ei aleta vetää nyt yhtään mitään vielä, jos mulla ei ole helvetti kuulokkeita kytkettynä, vai pitikö mulle kytkeet kuulokkeet? No mä lähdin mennä sen takia, jos mä vaikuttaa siltä, kun sä... No niin, soittakaa syystä. Muutenkin on ollut vähän kireä tunnelma, niin, mutta se kuuluu tähän asiaan, että... Me tuulikone hajoo käsiin. Minne videoryhmään kuuluu? Meillä ääniryhmällä on oikein virteä tunnelma ollut tänään ja oikein iloista työtä. Siis ei ole täältä mukaan. No toi on hyvä, tiedät sä oma-aloitteessa just silleen, että ei tarvitse venaa tekemistä, vaan te ootte just tää silleen koko ajan tallentamassa kaiken taltioimassa. Se on vain vaikuta. Yhtäkkiä vaikuttaa soittaminen, kun itsekin skulaillut rumpuja silleen nyt aika aktiivisesti, niin eihän tää kun peruskomppia vetää tässä ja vähän variaatiota sinne tänne, niin hyvin menee. Tässä tulee niinku... Mä oon piirtänyt kaktuksia ja suunnitellut musiikkivideota. Ne ovat siirtyneet. Jei. Toni nyt päättänyt, miten se soolo menee. Mä en oo kuullut sitä ollenkaan vielä. Mun pitää niinku tweaks and shit, kyllä mä tiedän about. How the fuck do you expect me to play about, like, I know about what I'm gonna do. Soita sit, mitä sä oot tekemässä, näytä mulle. Mielestä silloin ihan vittu. Oli täällä, se intro oli oikeesti vittu 3 minuuttia. Ja mä tein 3 minuuttia tätä. Sen takia mä tiedän. Mut tuli oikeesti vitun tylsää. Mut mulla ei niinku mitään vitun hajua, että missä vaiheessa sit vaihtuu niinku siihen niinku normisointukulkukierto introon. Sen jälkeen kun Toni on vetänyt 2 kertaa sen vitun intron. Sitten kun Toni tulee silti sitten kun se tekee sen toisen kerran, sit alkaa Amandan laulu. Sit alkaa se sointu. Et sanonut aamulla mitään, koska me ollaan oikeesti nyt koko päivä soitettu tietty versio biisistä ja aamulla se oli tullut mieleen sanoa tosta, niin nyt niinku mä en tiedä, että mihin helvettiin mun pitäis tunkea ton väliin niinku mitään. Mä en oikeesti tiedä, kun mä en oo Anni. Anni tulee tosi hyvä behind the scenes matsku. Mut aamulla noit coversointuja ei pitänyt tulla ainakaan siihen asti just kun Lukas vittu niinku. No niin, arvoisat katsojat. Tässä on prosessi meneillään. Tässä on meillä Andy, on meillä tämmönen niinku huoltava työpaja, kokeilija. Hän laittaa teippiä ja tässä sitten lähdemme kokeilemaan tämmöisen niinku erittäin uuden modernin Steadicam-vehkeen toimivuutta. Musavideo, mihin meillä ei ole vielä tarkkaa kelloaikaa. Me mennään huomenna kuvaamaan, mutta me ei tiedä kauan tää biisi kestää. Me ei tiedä minkälainen se biisi on. Ja tässä on pari muuttujaa, sanotaanko nyt näin. Tässä on portaat. Et jos tekis sit silleen, että menis ton käytävän, sit tästä ylös, sit menis tonne. Sit kattos kansin kestää. Tämä portaa naamuraatoa.
Tässä kuvamme kuvataan tuolta. Isä! Tätä teemme pajassa. Tästä meille maksetaan. Mata mou mou. Tää on niinku räppivideo. Mata mou mou. Rata mata mou. Yeah, serious main. Main. Okei. Sun viidestä ajoitusta. No niin. No se meni hyvin. East side. East side. Akku loppu GoProsta. Sitä ei saa. Niin, mutta kato, jos mä... Tässä on musiikkivideon nimi. Tämmönen freesi uusi kappale. Lista 1 tällä hetkellä. Kova tähän lavalle näin. Ja sitten Nilo ja Maria. Anteeksi. Aivan loistavaa. Nyt. Zoomi käy. Ja otetaan klaffi. Näkyykö mun kädet? Joo. Mä oon nyt täällä ylhäällä. Mä en tiedä kuinka blurriin tää on mitä kuvaa. Mä oon nyt täällä ylhäällä ilman opastusta. Ja tuolla noin muut tekee vain töitä. Me viedään sut meidän salareitteihin. Tässä tapahtuu jotain väärä suuntaan. Miksi teillä pitää olla 2 tässä niinku? Siksi kun mä selitän mitä tapahtuu kameralla. Hän on tällainen juontaja. Ja nyt me ollaan saunalla. Täällä on tapahtunut murhaa. Toi on tylsä reitti. Tuolta ei kannata mennä. Täällä päin nyt. Me ollaan lavan toisella puolella. Tässä näin. Mennään mä otan vähän valoa niin tässä ottaa. Lavan toisella puolella. Kaunista laulamista ja soittamista. Savukoiden avustaja. Ja ihan saattomasti savun. Joo. Nostakaa kädet ylös kaikki, jotka soittaa ja laulaa tässä projektissa. No niin. Kun näitä tekee, niin välillä joutuu poistumaan omalta mukavuusalueeltaan ja tekee myös sellaista musiikkia, mistä niinku
mitä ei välttämättä niin kuin ole tottunut tekemään tai niin kuin välttämättä itse omissa projekteissaan niin kuin lähtisi toteuttaa. Vähän hämyä sillä, että piti opetella biisi niin 2 viikkoa ennen niin kuin äänitystä ja musavideokuvaus, mutta kyllä se silti onnistui. Kyllä se oli ihan hauskaa. Meidän se tukehtuu lavasavuun. Millainen koheesio niin syntyi tähän ryhmään silleen, että kun tosiaan kaikki on keskittymään siihen, kaikilla oli se yhteinen tavoite ja se yhteinen niin kuin tapa päästä siihen, niin lisäsi sellaista niin kuin ryhmän tuntua tässä duuniporukassa tai opiskeluporukassa, mikä tämä nyt onkaan. Oli mukavaa päästä soittaa sinne Gloriaan. Se oli oikeastaan ainut, mikä mulle tuossa oli kivaa silleen. Tekisit sen uudestaan? Tekisit uudestaan? 11/10. Joo. Kyllä. Kyllähän sä teet vaikka mitään. At least you're honest. Tommonen. Sähän teet Henkka ne konerummutkin siihen alkuun, mistä koko juttu lähti liikkeelle. No, mä tein konerummut. Ehkä sellainen joku yksittäinen hauskin tai siistein juttu, sehän voi olla joku pienikin asia, mutta tuleeko mieleen mitään tiettyä asiaa? Gloriassa esiintyminen ihan ylivoimaisesti Niin, oli se se hauska oli osuus. tietenkin se pääosuus siinä, että pääsi sinne lavalle ja siis se oli tosi hauska päivä muutenkin.